Omakotitalon rakennushankkeessa suurimman vastuun kantaa taho, joka tietää hankkeesta vähiten. Tämä on hyvä muistaa rakennushanketta suunniteltaessa, ja oman kodin rakentajan on erittäin tärkeää tiedostaa omat vastuunsa, mitä rakentamiseen kuuluu. Tässä taulukossa käydään omakotirakentajan vastuita ja sitä, että kenellä on suurin vastuu ja minkälaisia vastuita ne ovat. Oman kodin rakentajana sinun vastuullasi on viime kädessä huolehtia rakennushankkeen aikaisesta työturvallisuudesta ja rakentamisen laadusta. Rakennuttajakonsultti voi tarjota sinulle apua näiden asioiden hoitamisessa, että sinun ei tarvitse näillä päätäsi vaivata. Pääsuunnittelijan tehtävinä on huolehtia rakennushankkeen suunnitelmien yhteensovittamisesta ja siitä, että kaikki suunnitelmat ovat keskenään toimivia ja näillä aikaan saadaan toimiva rakennushanke. Vastaavan työjohtajan vastuulla on huolehtia rakennushankkeen toteutuksesta suunnitelmien mukaisesti. Vastaava työjohtaja ja pääsuunnittelija ovat juridisessa vastuussa rakentamisesta samalla tavoin kuin oman kodin rakentajia. Rakennushankkeen loputtua nämä henkilöt poistuu hankkeesta. Vain sinä rakentajana jäät kantamaan vastuuta rakentamisen laadusta. Esimerkiksi niissä tilanteissa, kun talo myydään, käytännössä katsoen kaikki laatuun liittyvät vastuut on rakentajalla. Rakennuttajakonsulttina minä voin auttaa sinua säästämään merkittävän summan rakennushankkeesi kustannuksissa laadusta tinkimättä ja niin, että voit hankkeen jälkeenkin nukkua yösi rauhassa.